Moikka! Kuuntele Tuloksen takana podia. Meitsi on Jenni Kynnös ja mulla on vieraana Suomen tunnetuin tubettaja, enkelisijoittaja Ronnie Back. Ja nyt meillä on kaikkein kuumin peruna, että miten helvetissä sun nimi lausutaan, koska Leijonaluolan tunnarissa se lausutaan Beck. Mikä on oikea äänne? Siis mä olin niin väsynyt tähän keskusteluun, että mikä se on, koska mä itsekään tiedä. Siis Back on se niinku loogisin, kun se kirjoitetaan niin, mutta sitten jonkun takia mä laitoin mun kanavan Backiksi sen takia, että ääkköset jotenkin ei toimi. Mä ajattelin, että algoritmissa menee sekaisin, että mikä ihme ää. Ja sitten oikeasti Kim Väisänen itse asiassa sanoi, että nyt päätetään, mikä se on. Ja hän oli sitten silleen, että miten sun vanhemmat sanoo sen? Ja sitten mä olin silleen, Beck. Niin yhtäkkiä mä olinkin, että voi vitsi, mä oon nyt sit Beck. Ja lopputulos oli se, että ehkä on ihan kiva, että se herättää keskustelua. Niin on jotain kiinnostavaa munkin persoonassa. No. Eli Kim Väisänen on käytännössä kastanut sut uudelleen tälleen aikuisiellä. No, kiva. Joo, pari kuukautta sitten se oli silleen, että nyt päätetään tämä, mä en enää jaksa tätä. Okei, no Kim, okei, nyt tehdään tämä. No sä olit Leijonaluolalla kaudella uusi sijoittaja Inka Meron kanssa. Miten sä päädyit Leijonaluolaan? Tuli kysely, että onko mä kiinnostunut tämmöisestä ja muutenkin mä oon yrittänyt niinku rakentaa omaa henkilöbrändiä vähän uusiin suuntiin kanssa, ettei se ole vaan semmoinen niinku koko perheen viihde somessa. Ja tää Leijonaluola tuli niinku täydellisesti vastaan. Ja paljon mä niinku olen halunnut tuoda itsestäni semmoista business-puolta kanssa, koska tässä on tehty aika paljon juttuja niinku ensimmäisenä Suomessa someskenessä, niin sitä on kiva tuoda ja myös on samaan aikaan tosi mielenkiintoista oppia yrittämisestä lisää näiden yritysten kautta. Nimittäin aikamoisiin tilanteisiin tässä on päättynyt näiden yritysten kanssa, mihin on lähtenyt mukaan. No todellakin, mutta sun nykyisen firman kasvuun, niin monihan tuntee sut tubettajana vaan niin kuin sun naaman, mutta mitä on sun naaman takana? Mitä meillä on tiimi, joku semmoinen 10 henkilöä, jotka saa enemmän ja vähemmän leipänsä tästä hommasta, että on itse esiintyjiä, jotka esiintyy vaan videoilla ja sitten on tuottaja, toinen tuottaja ja edittitiimi. Montas edittitietokoneet meillä nykyään on, 6 editoijaa. Niin aikamoinen tiimi tässä on kasvanut silleen 2-3 tyyppiä vuodessa on tullut lisää ja voi olla, että tänä vuonna ei kyllä tule yhtään lisää, koska mulla on isyysloma eessä. Oliko tämä ihan niinku tavoite, että sä niinku kasvatat tämmöisen tiimin vai tuliko tämä vähän niinku silleen vahingossa, että aina tarvii vaan apukäsiä? Mä oon ymmärtänyt, että tämä on suomalaisessa yrittäjyydessä aika normaali tilanne, että sä päädyt johonkin tiettyyn tyytyväiseen pisteeseen. Tiedätkö, joku 100 tonnia voittoa ja sä oot tyytyväinen siihen ja sitten on se päätös, että tyydytkö mä tähän, pyrin toistamaan tätä 100-200 tonnia voittoa vuodessa tilannetta vai laitaks mä sen likoon ja katsotaan mitä tapahtuu. Niin mä mietin pitkään sitä, että kumman mä valitsen, kun on paljon kollegoita, jotka on niinku päättänyt sen, että tämä toimii hyvin tämä, että mä yksin hoidan näitä ja ehkä yksi editoija ja niinku keep it simple. No mä olin silleen, että mä en ole se tyyppi ja mä olin, että lähdetään kasvattaa ja katsotaan, että mihin voi viedä sosiaalisen median tuotantoyhtiön tässä maailmassa, mitä kukaan ei ole tehnyt aikaisemmin. Minkälainen liikevaihto sulla on nykyään? Kyllä mä uskon, että me tänä vuonna yli 1 miljoona mennään. Paljon sulla on taseessa tällä hetkellä rahaa, muistatko? No se on aika paljon sijoituksissa kiinni, että kyllä siellä varmaan lähemmäs 1 miljoona kuitenkin sitä on. Miksi sä tavallaan pidät niitä firman taseessa, että tavallaan, miten sä nostat ulos? Nostat sä aina sen 150K sen verohuojennetun osingon vai miten sä saat sen rahan ulos sieltä? No ihan mulla siihen saakka ei riitä. Ei ihan niin paljon osinkoja saa nostettua, mutta osinkojen kautta ja niin kuin minimipalkalla, mitä pystyy nostamaan silleen fiksusti. Mitä taloudellisia tavoitteita sulla on? Että jos nyt on niin kuin tälle vuodelle 1 miljoona, niin mihin mennään 5-10 vuoden päästä? Kyllä mulla varmaan tulee joku seuraava vuoden huiputus mieleen. Et nyt on niin kuin oma henkilöbrändi. Se on kasvatettu tiettyyn pisteeseen. Sitten on tämä Toimistopojat, tämmöinen toinen kanava, kun mä ajattelin testaa, että pystyykö mä luoda kanavan, jossa mä en ole se päätähti. Niin nyt sekin silleen toimii ja itse asiassa yllättävän hyvin ilman muakin, että mä en niin kuin oikein millään tasolla enää niin kuin osallistu siihen toimintaan muuta kuin esiintymällä silloin tällä. Ja ketä nämä Toimistopojat olit? Oliko nämä niitä tyyppejä, jotka ovat töissä? Joo, osa näistä on esiintymässä vaan, eli niin kuin friikkupohjalla ja osa on niin kuin ihan tuntipalkalla. Mutta ne niin kuin, oli vaan sillä, että tässä ympärillä on hauskoja tyyppejä, niin entä jos mä teen niistä staran?
että mä en ole se stara, vaan ne on ne starat kanssa. Vähän niin kuin haluan testaa, että mihin saakka pystyy, jos niin kuin lähtee vaan väkisin skaalaamaan sosiaalisen median tuotantoa. Ja pysyykö se niin kuin freshinä, että jos tulee joka ikinen päivä. Siis mä oon sanonut toimistolle, että mä haluaisin, että meillä tulisi joka ikinen päivä uusi video. Ja sitten kaikkien naamat silleen kalpenee, että ei toi on mahdollista. Ja mä oon silleen, että katsotaanko. Eihän se niin kuin käytännössä meinaa vaan sitä, että meillä pitää olla 5 kertaa enemmän editoijia ja 2 studioa enemmän ja käsikirjoittajia. Ja sitten on silleen, että no mutta ei meitä ole niin paljon. No ei vielä, mutta joku päivä voi olla, kunhan vaan niin kuin pitää laittaa ne tavoitteet korkealle ja katsoa, mihin se vie. Meillä vielä niin kuin vuosi sitten 1 video viikossa oli paljon ja nyt me tehdään helposti 2 videota viikossa ja podcasti. Niin vähitellen. Mikä siihen on vaikuttanut, että pystytte tuottaa enemmän? Onko se niin kuin asennekysymys, oletteko tehnyt prosessin paremmaksi? Mikä siinä on? Prosessi, sitä ollaan hinkattu ihan hirveästi. Et kaikki niin kuin tietotekninen puoli, että kun video on kuvattu, niin kuinka helposti sen saa siirrettyä sinne tietokoneelle editoimaan. Ja kuinka editoijat pystyy keskenään viedä niitä projekteja eteenpäin. Ja minkälaisia konsepteja lähdetään tekemään, koska se käy helposti tässä somessa, että okei, tehdäänkö video, missä kiivetään jonnekin niin kuin Etelänavaan korkeammalle vuorelle. Ja sit sä oot silleen puoli vuotta sidottuna siihen yhteen projektiin. Niin mä oon silleen, että ei tommosia, vaan paras idea on se, mikä saa paljon näyttökertoja mahdollisimman pienellä vaivalla. Niin kuin podcast. Niin toi senkin niin kuin luovuuden ja hulluuden ja sitten semmoisen niin kuin matemaattisen tehokkuuden tasapainon löytäminen ja kaikki tämmöiset asiat. No mitä jos miettii, että jos sä niin kuin optimoisit ihan kaiken, että te myisitte ihan hulluna ja tekisitte niin paljon verenmakuisuussa, niin mitä sä uskot, että niin kuin tommoinen tulos voisi olla tuollaisella firmalla? Ai vitsi, kyllä mä aina silloin tällöin mietin, etenkin Leijonaluolan kautta, että entä jos Back Media Oy hakisi vähän rahoitusta ulkopuolelta ja sit saisi silleen rahaa millä mällätä niin kuin oikein kunnolla. Kun Leijonaluolan kautta, kun on tutustunut näihin firmoihin, niin osahan niistä just vetää silleen, että no niin, antakaa meille rahat, niin me päästään tekemään. Jep. Niin entä jos itsellä olisi silleen, että no laitetaan tuosta 20% sivuun ja otetaan sitten rahaa sisään ja käytetään se raha siihen, että katsotaan, että kuinka ison tästä voisi tehdä. Niin, kyllä mä uskon, että varmaan jotain 2-3 miljoonan liikevaihtoa voisi vetää ja kyllä se varmaan sinne johonkin miljoonaan saakka se tulos voisi mennä. Mutta katsotaan, toivottavasti joku päivä ollaan siellä. Eihän tuollaisella alalla ole mitenkään mahdoton tehdä 30% tulosta liikevaihdosta. Ei ole. Mutta sitten taas siinä on niinku kasvuhaasteet, ne on kyllä semmoisia, että viime vuosi oli semmoinen kasvuvuosi ja siinä koko ajan oppii tosi paljon uutta yrittäjänä ja ei mulla nyt löydy taustalta semmoista firmaa, joka olisi ollut silleen 40 työntekijää mun alla ja tälleen. Niin olen saanut siinä matkan varrella vähän oppia, mutta sekin on ollut se siisti juttu, että kun kasvaa yrityksenä, niin siitäkin sitten kasvaa ja oppii uusia tilanteita ja niitä iloisia ja ei niin iloisia hetkiä ja sitten silleen tietää vaikka tuon Leijonaluolan kautta sit, kun on mennyt näiden yrittäjien kanssa keskustella ja ne miettii vaikka ensimmäisen rekryn hankkimista firmaan, niin itse on silleen, no mä oon ollut tuossa tilanteessa monta kertaa. Niin en olisi ollut, jos mä olisin vaan jäänyt siihen tyytyväiseen 2017 tilanteeseen. No mulla on tämmöinen sääntö, että niinku, joko pitää saada hilloa tai hupia. Eli niinku, välillä tehdään asioita, jotka ei ole nyt niin hauskoja sen takia, että saadaan kassa kuntoon. Mutta sä vaikutat tekevän koko ajan hauskoja asioita. Vähän tämmöiseen Mr. Beast-tyyliin. Sulla on nyt te järkkäsitte lätkäpeliin. Siellä oli 12 000 katsojaa orgaanisesti. Mitä helvettiä? Oliko tämä huvia tai hilloa? No se oli kyllä sekä että. No sehän lähti ihan hullusta ideasta, että tehdään ylipäätänsä tämmöinen tapahtuma. Onhan siinä hemmetin isot riskit, että jos ei sinne ketään tuukkaa, niin sitten me ollaan maksumiehinä siellä, että järjestettiin tämmöinen tapahtuma ja tehtiin tappiota, mutta siinäkin mielessä se olisi varmasti ihan kannattava tapahtuma, että onhan niin kuin siistiä varata Nokia-areena ylipäätänsä. Paljon se maksaa? No sitä mä en voi kyllä paljastaa. On joku hintaluokka? No onko se yli 50 tonnia? Monta kymmentä tonnia. Ja niin, mä mietin tota aika usein ja mä mietin, että onko mä hyvä yrittäjä siinä mielessä, että mä teen aika paljon hupijuttuja. Niin kun me oltiin vaikka just Pariisissa eri budjeteilla, niin siellä mä vedin Disneylandissa koko päivä ja sitten mentiin vähän Seinäjokeen pitkin Essun taas ravintolakyydissä ja Eiffeltorni huiputettiin ja mitä kaikkea. Ja sitten on silleen, että jäädäänkö me tästä edes plussalle? Ei varmaan jäädä, mutta mä oon vaan silleen, että ihanaa, että pääsee yrittämisen kautta kokemaan kaikkia siistejä juttuja. Ja sitten jonkun takia se vielä on usein ihan loppujen lopuksi kannattavaa. Että me tehdään jotain tommosia ihan hölmöi
ideoita. Että tommonenkin video, siihen menee varmaan niin kuin päälle 5 tonnia rahaa helposti. Ja mainostulot hyvällä säkellä ehkä tulee olemaan just sen verran, että päästään niin kuin plus miinus nolla. Sitä editoidaan kuukausi, 2 tyyppiä ja niin kuin mitä kaikkea. Mutta sitten yhtäkkiä, kun tekee tämmöisen tempauksen, niin vaikka brändit on silleen, että hei me nähtiin sulla toi yksi iso tempaus, niin sen takia me innostuttiin, että käyttää sun hirveästi rahaa. Ja sitten tekee jonkun tosi pienen jutun, josta saa taas tosi paljon rahaa. Niin se on niin kuin välillä musta tuntuu, että mä heittelen vaan ihan hatusta, mitä mä teen ja koitan vaan pitää hirveän hauskaa ja sitten jonkun takia se toimii vielä niin kuin taloudellisesti. Ehkä tämä onkin vähän se, että jos sä hankit sen CFO, niin sitten kaikki vaan romahtaa. Niin. Että siis jos tulee vaan semmoinen ankee ja sitten ketään brändejä enää kiinnosta. Mutta aiot sä itse eläköityä? Tai niin kuin tästä, että nähdäänkö sun naamaa vielä tulevaisuudessa? Kyllä mä toivon. Mä olin just aamu-TV:ssä ja siellä oli toi Antero Mertaranta, joka on 69 vuotta ja siellä se oli heittämässä vähän läppää sunnuntai-aamuna, niin kyllä mä mietin, että olisi se kyllä siistiä. Jotenkin itse katsoo myös tosi montaa viihdetaiteilijaa silleen ylöspäin, jotka on vaan niin kuin, ne ei ole vaan lähtenyt. Kaikki on ollut silloin, että milloin tähän jätkään kyllästytään tai naiseen ja ei vaan kyllästytä. Ja jotenkin se on ihan hauskaa tämä esiintyminen ja kaikki. Niin mä rakastan omaa ääntäni ilmeisesti, niin mä haluan kuunnella sitä tai kertoa juttuja vielä pitkään toivottavasti. No sä Leena Luulassa sijoitit omasta tai tavallaan sun yrityksen taseesta suoraan, että sulla ei ole erillistä holding-yhtiöä tai sä et sijoita niin kuin henkilökohtaisesti suoraan. Niin tähän niin kuin asettaa tämmöisen hiukan haasteen, että jos joku haluaisi vaikka ostaa sun firman, niin sit sulla on random saatanallisia kasvomaskeja siellä osuus tai muuta, niin oot sä ajatellut ikinä myydä, jos joku tulisi tarjoamaan rahatukun kanssa? Kyllä mä nyt valuaatiolaskelmat on tehnyt. Että kyllä mä niinku osaisin jotain heittää, että mitä se voisi olla, mutta sitten samaan aikaan, kun vaikka kansainvälisesti noita on tehty, että on ostettu jotain kanavia tai niitä koko tuotantoyhtiöitä, niin ne ei ole kyllä päätynyt hirveän hyvin. Eihän yrityskaupat yleensäkään pääty hyvin. Että niin mä voin kuvitella, että toi on vielä semmoinen extreme, joka tulee menee ihan perseelleen. Mutta en tiedä. Mä nyt perustin holding-yhtiön ja vitsi, kun mä perustin sen just silleen liian myöhään, että mä sanon noita Leijonan luola firmoja sinne, joka olisi ollut tosi fiksua, että ne olisi siellä eikä Bug Media Oyllä, jos mä joskus haluaisin sen myydä. Mutta voi olla, että jos mulla tulee jotain, että mä haluan haastaa vaikka MySomen ja alkaa tuottamaan yritykselle mainossisältöä niin kuin tavoittain Gen Zetaa, niin voi olla, että siinä kohtaa sit pitää perustaa ihan uusi firma sitä varten, että todennäköisesti Bug Media Oy tulee sitten pysymään mun kanssa niin pitkään kuin mä siellä pysyn. Miksi et sä haasta? Tai tavallaan sehän on ihan törkeän kannattavaa bisnestä MySomekin tako Voit yli miltsin tulosta. Niin miksi sä et tee sitä? Miksi sä tee niinku tämmöistä kaupallista sisältöä, joka ei ole niinku vaikuttaja-related? Hei, nyt on aivan täydellinen hetki tää sanoa. Jos siellä on joku, joka on valmis tekemään ton mun kanssa, niin let's do it. Mutta mulla on tosi vaikea löytää semmoisia ihmisiä, jotka on niin silleen sen henkisiä, että kenenkaan uskaltaisi lähteä tekemään tämmöistä. Koska fakta on se, että mulla ei aika riitä. Mulla riittää tiettyihin asioihin. Vaikka juuri sen, mä tiedän paljon editoijalle pitää maksaa. Mä tiedän, miten tehdään hyvää sisältöä niin kuin firmoille. Mä tiedän kaiken tämmöisen puolen. Ja mulla on kaikki tuotantotilat jo valmiina ja kaikki kamerat sun muut ja paljon kontakteja yrityksiä. Mutta eihän se pelkästään se riitä. Vaan siinä pitää olla se yksi tyyppi, joka painaa sitä 50 tuntia viikossa vähintään ja grindaa niitä ensimmäisiä asiakkuuksia ja niin edespäin. Niin katsotaan. Kyllä se 40 tuntiakin riittää, jos on vaan todella. Niin. Vähentää 50, niin voidaan vähentää 40. Joo, siitä niinku, että ei se aika vaan mitä saa aikaiseksi. Tämän podcastin sponssaa, yllätys, Meitsin tilitoimisto Moneybee. Eli jos kustannustehokas, kiinteähintainen kirjanpito ja palkanlaskenta kiinnostaa, niin iske viestiä. No hei, jutellaan vähän näistä Leijonan luolan sijoituksista. Niin meillä on jonkin verran yhteisiä ja sitten on, mitä ollaan lähdetty erikseen, mutta kun sä näit leikattuna noin jaksot, niin mitä ajatuksia sulla tuli leikkauksesta? Paljonhan siitä jää pois? Se on ihan käsittämätöntä. Siis totta kai peilaa omiin tuotantoihin. Niin jos meillä olisi yksi Leijonan luola jakso meidän edittipöydällä, niin siitähän tulisi 3 tunnin jakso. Ja nyt se on 42 minuuttia. Se on ihan käsittämätöntä, kuinka paljon hyvää kontsaa sieltä leikataan, vaan sen takia, että se on telkkarisäännöt. Kelle valittaa, ei kellekään, koska näin se vaan toimii. Mutta joo, onhan se aika niinku
hassua, kun vaikka heti ensimmäisessä jaksossa, kun Wildenberry, siinä se toi Wildenberryn Victoria kertoo tästä isänsä menettämisestä ja no siinähän me sitten keskusteltiin oikeasti joku 20 minuuttia kaikkea muuta ja sitten mä vaan mainitsin omasta isästäni, että hänellä on joskus ollut vaikeaa ilmaista, kuinka ylpeä hän on vaikka musta. Niin sitten se oltiin leikattu se 20 minuuttia pois siitä ja ei muuta kuin suoraan sen jälkeen, kun se on kertonut omasta isästä ja sen menehtymisestä. Niin mä oon vaan silleen, no mut by the way mun iskä. Ja se näyttäisi, että se yrität niinku flexaa tai silleen voittaa hänet jotenkin, vaikka se oli ihan eri konteksti, missä se niinku oli. Joo. Ja paljon tommosia tilanteita siinä kyllä tuli, mutta se nyt on telkkaria se. Niin, näinhän se on. Ehkä tietenkin sille bisnesihmisenä itse haluaisi nähdä enemmän niitä lukuja ja varmasti halutaan myös välillä näyttää siitä, että me oltaisiin niinku kaikki mahdollisesti mukana, jolloin sitä niinku syvintä syntisäkkiä ei avata. Ja se on ihan kiva myös, että ei kaikkien yrittäjien tarvitse kertoa epäonnistumistaan, veloistaan ja muista, mutta kyllä vaikka siinä oli tämä virkisteri, missä oli nämä jumppanaiset, jotka oli ihan mielettömiä tyyppejä. Mutta kun ne esitti sen koko laskelman, mä laskin sen 2 kertaa auki ja mä olin ihan silleen, että tämä ei niinku pidä mitenkään voi pitää paikkansa. Ne varmaan vahingossa sanoi jotain väärin tai jotain muuta, mutta tämmöiset niinku hämmentävät kohdat, niin sitten ne voidaan leikata tosi silleen, että on itse vaikka ihan hemmetin tuimana, koska joku on just väittänyt jotain, joka ei pidä paikkansa. Mutta mä nyt olin siellä, sä olit aina hyvällä tuulella, mä olin ihan hemmetin vihainen aina. Se oli ihan superhyvä just sen takia, että sulla kyllä niinku tunneskaala. Se oli niin hauska, kun heti ekassa jaksossa, kun tulee heti eka firma ja sehän ei kuvattu ensimmäisenä. Ei. Veloide. Jep, Kimi oli jo ehtinyt ärsyttää mua jo tosi kauan ennen sitä. Se oltiin kunnon löylytetty pari firmaa putkeen ja sitten tuli se ja sitten sä niinku pimahdit viimeistään siinä kohtaa ja sitten eka jakso, no niin. Ja näin leijot astuvat studioon ja yksi tyyppi on jo ihan niin kuin, mä oon ihan done. Joo, mä olin niin done, Kimi. Mä en niin ymmärrä oikein, mä näen, että sun ei tarvinnut maksaa sit mitään, sä voit niin saada siitä upsidea. Tehän tarjositte 50 tonnia ja niin lainaa 70 tonnin takaisinmaksua varten, mutta mä en vaan tajua, mitä niin järkeä siinä on siis niin teille. Tai niin kuin, että jos te taas saa osuutta, niin miksi te jaksaisitte sykkiä, kun tehän olette vaan sit lainan koronkiskureita tietyllä tavalla. Ja se oli Kimin diili ja niin kuin kaikkea, mutta mä ihmettelen sitä, että, niin kuin, että Kim jaksaa vaan niin kuin koston himoissaan tehdä tuollaisen diilin. Että tässä näkee sen, että kun on liikaa rahaa, niin mitä se tekee ihmiselle. Mutta ei, siinä on mahtava yrittäjä ja toivon, että autatte häntä paljon ja saatte sen lentoa, kuten se olikin jo hyvässä meiningissä. Pitää mainita, että tämä voi ehkä yllättää sut, mutta meillä on ollut siis Veloiden kanssa monta palaveria ja Kim on ollut siellä mukana. Okei. Ja siis ne on ollut tosi kivoja palavereja ja hän just toivokin, että hän saisi vähän silleen erilaisia tyyppejä, koska se olisi ollut niin täydellinen siihen niin kuin muottiin, mitä ehkä haettiin, mutta hän oli silleen, että otetaan nyt ihan niin kuin toisesta ääripäästä, niin kuin Ron ja Kim ja niin kuin on ihan super, se on jotenkin ihan super kiva olla siinä mukana, vaikka nyt ei siitä saakaan mitään muuta kuin niinku rahaa, ei saa mitään osuutta siitä firmasta, mutta just niitä siistejä oppeja, mitä kaikkea voi, niin kuin, vähän niin kuin pääsee ohjaamaan sitä tekemään ja sitten ehkä pystyy auttamaan, että se etee niitä kaikkia virheitä, mitä itse on tehnyt, mutta sitten samaan aikaan kyllä se varmasti tulee tekemään semmoisiakin virheitä, mitä mä en ole tehnyt ja mä opin niistä. Ja kyllä tämä liian alulla sijoittaminen on silleen, että monet kitisee silleen, että yhypyhy, että noille tarpeeksi rahaa ja sitä. Niin ei varmasti olla niin kuin mitään miljardöörejä todellakaan, mutta idea on ehkä myös se, että sinne pitää valita ihmisiä, jotka pystyy tehdä viihdettä, jotka pystyy olemaan televisiossa, jotka pystyy heittämään rahaa aika hulluna, niin kuin silleen muutamassa parissakymmenessä minuutissa tehdä sen päätöksen ja sitten sen lisäksi antaa sitä aikaa ja oikeasti auttaa niitä firmoja. Että tavallaan varmasti löytyy aika paljon enemmän isompia massipäälliköitä, mutta se, että onko niillä aikaa tai intressiä, mitä vaikka Kimillä on. Joo, helvetisti rahaa ja niin kuin, se oikeasti jeesaa kyllä niitä yhtiöitä. Että siitä nostan kyllä hattua. Mä oon ihan ihmeessä, kun se on siellä joka palaverissa silleen. Se aina vie palaverin jälkeen, että joo, sovitaan seuraavaa, että nähdään taas. Ja mä oon sillä, että... Eli Kimille ei ole kavereita. No toisin sanoen. Joo, se vaan haluaa hengaa. Mutta jos mietitään vaikka Wadenberg, niin me lähdettiin kummatkin siihen mukaan ja sitten siellä lähti myös Inka ja Elias. Niin miksi sä lähit tämmöinen niin kuin välipalapatukka? Niin mikä sua innosti siinä? No totta kai mä oon itse paljon miettinyt, että mikä olisi se Ronin tuote joku päivä. Ja sitten kertoo varmaan mun luovuudesta, että mä oon aina miettinyt, että välipalapatukka. Että koko perheen välipalapatukka. Ja sitten kun välipalapatukka firma käveli siihen esiin, niin mä oon silleen, että no, tää voi olla sen firma, kenen kautta pystytään tehdä se
mun unelma todeksi. Tai sitten mä pääsen näkemään, että mitä se ylipäätänsä on. Ja on se aika karu, se business. Kun mä kävin tuolla Kampin K-supermarketissa, vai onko se City Market, no ainakin supermarket taitaa olla, niin menin sinne patukkahyllyyn etsimään sitä meidän patukkaa. Ja herra jumala, kuinka monta erilaista patukkaa siellä on. Siis oikeasti varmaan 150 erilaista. Ja mä en edes löytänyt sitä meidän omaa ja mun piti niinku laittaa viestiä, että onko tää täällä. Joo, sanotaan kun se alkoi se pitch, mä ajattelin, että mä en tuu tähän messiin, että ei kiinnosta mua niinku ollenkaan, tämä on tosi kilpailtu ala ja muuta. Mutta se Victoria oli, niinku, hän on törkeän hyvä yrittäjä. Hän on tehnyt nämä salaattien brändäykset ja muuta. Että hän on niinku, me ollaan nyt tehty yhdessä markkinointikampanjaa ja muuta, ja hän on niinku, ihan mieletön. Joo, mutta hän taisi olla myös, tai Wildenberry taisi olla ensimmäinen yritys, mihin ylipäätänsä lähin mukaan, jos muistan oikein. Niin se oli aika jännä hetki. Joo, se oli aika alkuvaiheessa. Mä luulen, että meillä oli vähän kaikilla semmoinen niin pikkusijoituspaineet, vaikka meidän ei niin kuin pidäkään sijoittaa, mutta ei sinne nyt tultu niin kuin vaan tuoliin nököttämään. Niin sitten siinä on aina, kun näkee jonkun hyvän, niin siihen helposti lähtee. Ja sitten se on aina helppo lähteä, jos tosi monta lähtee. Et aina se ei ole siitä niin kuin tiketin rikkomisestakaan kiinni, vaan sitten vaan tietää, että ei välttämättä tarvitse antaa niin kuin sille firmalle itsestään 100, kun vertaa, että menee yksin. Se just. Et aika erityyppinen. No sitten jos miettii tämä niinku mun mielestä koko kauden yllättävin, itse asiassa meidän ohjaaja sanoi, että tällä kaudella tulee olla yksi firma, joka on todella yllättävä ja hän uskoo silti, että mä sijoitan siihen. Ja se oli tämä Kaamos. Ja silloin kun se tuli siis nämä saatanalliset kasvomaskit ja mitä näitä oli kaikkia, ja vitsi saatanan merkkejä ja kylpyankkoja ja kaiken näköistä hommaa siinä, heavy metalli, niin olisit sä ajatellut, että sä lähdet siihen loppujen lopuksi mukaan, kun sä näit sen? Mä olin ihan silleen, että skip, tää on helppo. Vaan tuossa istutaan ja sanotaan loppuun, että ei kiitos, en lähde mukaan. Ja näin siinä vaan kävi. Leijonan luola taikaa ja päädyin mukaan. Mutta se oli kyllä jo just se kaikki brändi silleen, Ronnie Buck ja niinku tommonen saatana teema. On kaksi ihan eri ääripäätä. Et eihän tästä voi tulla mitään. Mutta sitten sieltä tulee yrittäjä paikan päälle ja kertoo, että mikä on homman nimi, milla. Ja siis ihan super. Ihan niinku mahtava meininki. Muotoilija taustaltaan, aika niinku rauhallinen, tyyni, todella ehkä erityyppinen, mihin mä yleensä sijoitan. Mutta jotenkin siinä vaan niinku napsahti päässään. Mä myös huomaan, että tällaiset pienen tiketin firmat saa mut aina innostua, että mä oon vähän silleen, että otetaan tää arpalippu. Ja kyllä sekin, että jos me mentiin nyt, tarvittiin mennä 100 tonnin valuaatiolla sisään, että me otettiin se 20% yhteensä, niin kyllä mä ainakin ajattelen, että ei me voida myöskään niin kuin vaatia, että no tästä tulee 2 miljardin firma, vaan että Leijona Luolassa on myös sellaisia firmoja, että niin kuin yritetään kasvaa myös se yrittäjän ehdoilla, ettei vaan ruoskita millä raukkaa päivästä toiseen isompaa kasvua. Niin ja se oli jotenkin niin, me oltiin just, tai itse koin, että tämä kaveri tarvii sitä CFOta just, joka tulee sanomaan, että joo, sä tykkäät muotoilla, joo, sä oot taiteilija, mutta nyt tehdään tästä business. Et niin kauan kuin tämä on tämmöinen passion project, niin tästä ei tule rahaa. Et hän jotenkin mun mielestä inspiroitu kanssa siitä tosi paljon ja sähän saman tien nostit saippoiden hintoja. Joo, siinä ei kauan mennyt, että ehkä pieni kyynel kävi siellä silmäkulmassa hänellä. Ja meillähän oli aika hauska tapaus, että meillä on tämä perkele-kassi, niin siitähän tuli pikku haaste. Ei sanota, että miltä firmalta, mutta heti aloitettiin yhteistyö tällä tämmöisellä pikkulakimieskeissillä, mutta hei, sehän vasta virkistää, että sen kyllä näkee näissä sijoitusfirmoissa, että niinku ihan kaikkea tulee nähtyä. Että välillä ollaan niinku tappelemassa isoimpien jättien kanssa ja sitten välillä kuuraamassa lattiaa, että tämä on kyllä. Joo, mä kyllä sytyin. Oliko yli maanantai, kun nimet oli paperissa ja tiistaina oltiin sitten haaste tuli sähköpostissa ja lähdetään tätä nyt ensimmäisenä sitten purkamaan, niin aikamoinen startti sille. Joo, siinä mutta oli. Eiköhän se sitten, saa nähdä nouseeko se medioissa jossain vaiheessa keskusteluun vai ei, koska itse, vitsi kun tekisi mieli vaan puolustaa pienempää ja oikein tuoda tämä esille, mutta sitten samaan aikaan ei halua viedä tätä ihan väärille raiteille tätä hommaa. Ja vetoamme parodiaan. Niin aina joo, parodia. Just näin. No sit sä lähdit tähän kalahommaa, Norolan, joo. Mä oon
vieläkin katkeraa, että leikkaaja päätti, kun mä pidin hirveän vuorotuksen siitä, miten koukkuja isketään kalojen naamaan ja sitten niitä raijataan sieltä vedestä, että ne heitetään takaisin sinne. Et ihan kammottavaa, mutta tämä ei nyt päässyt televisioon, tämä mun itku. Mutta miksi sä lähit siihen? Mä tykkäsin siitä, että se oli semmoinen kansainvälinen meininki, että Norja ja Ruotsi oli tähtäimessä ja Norjassa olikin aika hyvin lähtenyt homma liikkeelle. Niin no, numerot oli ihan ok, mutta sitten samaan aikaan, kun itse tässä on niin Suomi keskittynyt kaikkeen tekemiseen, niin sitten kun siinä oli selvästi semmoinen hyvä buuki kohti maailmaa, niin mä olin vaan silleen, että jos tämä 20 tonnia menee Kankkulan kaivoon, niin ihan sama, että mä pääsen näkemään, että minkälaista on lähteä Norjaan, Ruotsiin, Saksaan, minne koskaan mennäänkään tästä näin. Niin, tällainen oppitiketti. Vähän niin kuin oppitiketti ja itse asiassa varmaan heidän kanssaan mä oon tehnyt eniten yhteistyötä. Joo. Et tosi paljon someen liittyvää, kun se on se. Jotenkin mä huomaan, että kaikilla yrityksillä, etenkin ton kokoisilla yrityksillä on se sama ongelma. Miten me tehdään sitä omaa somea mahdollisimman niin kuin, silleen halvalla tai silleen, ettei kuitenkaan näytä silleen tosi köykäiseltä se meininki. Niin no, mähän tunnen PK-seudun kaikki semmoiset editoijat, jotka toivoisi tehdä jotain, niin, ihan mitä taas editoida. Et se on jotenkin varmaan just se, että moni haluaisi olla somettaja ja oppia editoimaan, mutta ei sitten koskaan löydä mitään duunia sillä. Niin sitten sitä kautta ollaan tehty kaiken maailman somemarkkinointia, että ollaan käytetty mun verkostoa ja sitten suunniteltu, että mitä kaikkea. Nyt Norralla tulee ihan oma Tube-kanava, minne alkaa tekemään sisältöä ja kaikkea tämmöistä. Niin Kalakanava, mahtavaa. Ihan super paljon näyttökertoja sillä niin kuin niishillä. Joo. Että Suomestakin löytyy ihan kilpailua. Okei. Ja no sitten oli tämä aika yllättävä, minne sä joudut sinne jääsaaviin. Se oli kamalaa. Joo. Ja mulla on vieläkin vähän morkkis, mutta vaan todella pieni, kun mä jotenkin sanoin, että sun pitää olla siellä 3 minuuttia. Ja sitten Kim alkoi kellottaa, että sä Raukka olit sen koko ajan siellä. Mutta miksi sä lähit tähän routaan mukaan? Kim sai syyn ottaa kello esiin. Joo, ei kattokaa, mulla on tämmöinen kello. Joo, mä voin katsoa aikaa. Ja paljastus, että Kimilla oli ainakin viime kauden lainakello. Oi. No mutta se nyt oli myös semmoinen tsemppitiketti enemmän, että ne oli jotenkin niin symppiksi. Jotenkin just kun tehdään telkkariin, niin ne tuli just sillä tosi hyvällä energialla sinne sisään. Ja kun jotkut ne pitchit oli todella tylsiä ja ei vähän silleen just, että oltiin ehkä suunniteltu alkuun joku, että joo, sitten mä hyppään seinän läpi ja sitten mä teen tämmöisen tempun ja sitten tultiin siihen ja ei tapahtunut yhtään mitään. Ja sitten me jouduttiin ihan olla siinä silleen, että hei, täällä on niinku TV-ohjelma käynnissä ja sun pitäisi olla niinku innostunut tästä jutusta. Niin ne tuli sillä innolla sisään. Mutta joo, se nyt on sitten semmoinen niinku sparraus kautta pieni promo-diili, että aika pienihän kuvio. Eikö se ollut lainatiketti ja teidän piti niinku, että saatte liikevaihdosta takaisin? Ja joo. Miten me puhuttiin, että niillä oli 15 tonnin liikevaihto ollut, joka tietenkin nyt kasvaa varmasti. Mutta toivottavasti. Siis silleen, mitä sä laskeskelit, 20 vuotta? Joo, tällä tahdilla kestää 20 vuotta, että ne saa maksettua takaisin, mutta toi Elias sanoi omassa podcastissaan, nyt Elias varmasti kuuntelee tätä ja oikein punastuu, että mä oon kuunnellut hänen podcastia ja säkin oot myös Bangeri-podcastia, niin hän siinä just sanoi tosi kivasti, että Leijonan luolaan tulee moni yritys, jotka haluaa saada chanssin yrittää. Et joskus ne tiketit on just sitä, että hei, antakaa mulle rahaa, että mä voin lähteä kokeilemaan tätä mun unelmaa, että mä en voi omasta pankista laittaa 30 tonnia tähän kiinni. Nekin oli aika nuoria tyyppejä, en tiedä mikä on tausta, mutta onhan se kivempi toisen rahan lähteä kokeilemaan. Niin siinä mielessä nyt oli aika selvästi semmoinen yritys, että se on 15 tonnia liikevaihto tuommoisessa niin kuin niche-tuotteessa ja vähän mikä se tuote edes ylipäätänsä on, niin saa nähdä, mutta kiva päästä tukemaan. Niin, kyllä mä myös näen, että moni on niin kuin aika semmoinen support-tiketti, että ei tässä nyt niin kuin, miljardidiilejä olla välttämättä edes tekemässä, vaan edistämässä myös yrittäjyyttä. No sitten on mun koko kauden suosikki. Siis firma, johon mä en todellakaan aikonut itse lähteä, mutta sain ihan törkeät raivarit teille kaikille muille, kun te ette lähtenyt. Eli Kalori. Tämä, joka tekee näitä ruokia kotiin, vähän niin kuin yksityiskokki olisi, mutta että tulee, eikö se ole tiistaisin ja torstaisin vai milloin se tulee ruuat kotiin. Mutta sä olit käyttänyt heidän tuotteita, että oli sulle tuttu. Joo, mä en ollut sitä itse liiketoimintaa, että tilataan kotiin käyttänyt, mutta niiden tuotteita oli ollut ties missä jossain tarjolla ja mä olin aina syönyt niitä. Niin sitä kautta mä olin silleen tutustunut brändiin, mutta en tiennyt, että mistä oikein kyse. Ja tosiaan
kuuntelin siinä Kimiä siinä penkillä, kun oltiin Leijonan luolassa. Sehän oli vaan, että tätä on kokeiltu aikaisemmin ja ei toimi. Niin mä sanoin, okei, no älä tee virhettä kahdesti, kuunnellaan Kimiä. Ja kaikki muutkin, joo, ei. Sitten yhtäkkiä sä räjähdät siellä, niin kuin kirja menee kiinni ja nyt te lähetetään mukaan ja totta kai kun sä avaat suun, niin totta kai sun pitää itsekin laittaa siihen sitten loppujen lopuksi. Joo, siellä kyllä kävi vähän kalpote itsellä, että piti kans lähteä mukaan. Ei todellakaan kalpoten, koska mä uskon, että siitä tulee niin kuin olemaan isoin diili varmaan tämän koko kauden. Tai mä uskon, että me tullaan saamaan siitä aika hyvin. Joo, mä oon siis Danielin kanssa, joka sitä pyörittää, niin ollut tosi paljon yhteydessä. Ja tehdään, mun Tube-kanavallekin tulee video, missä mä testaan kalorintuotetta ja käyn siellä keittiöllä ja tämmöistä. Ja siis just itse asiassa tänään soittelin hänen kanssaan ja herra jestas mikä vauhti siellä on se kerää siellä tekkitiimiä ja kuule lähtee WC:den puheelle ja nyt mennään. Joo, ja just se niinku, miksi vaikka kun Elias tuli siihen mukaan, niin just se Elias juttu, että joo nyt lähdetään hakemaan niinku isoa rahoituskierrosta. Elias soittelee pari puhelua se Brendelle, niin alkaa tapahtua, niin ai vitsi oikeasti mä oon niin innoissaan kalorin puolesta ja siisti olla siinä messissä ja jotenkin mä niin toivon, että mä pystyn vielä niin kuin dokumentoida sen, koska mä niin toivoin tämän Leijonan luolan kautta, että ei vaan niin kuin sijoittaisi, vaan myös pystyisi dokumentoida ja luoda siitä jotain sisältöä ja tuoda semmoista business-ronia myös sitä vähän niin kuin uutta kulmaa kaikkeen tekemiseen. Niin Kalori on kyllä ehdottomasti se on tosi niin kuin seksikäs brändi, kun sä oot siellä niiden keittiössä, joka on vähän hämyinen tila ja mieti 10 vuoden päästä tai 2 vuoden päästä, että yhtäkkiä se onkin joku oikein mahtava, siisti juttu. Niin, ja ehkä se niinku syy, miksi mä hermostuin teihin muihin, kun te ette lähtenyt. Suhun mä hermostuin sen takia, kun sä olit käyttänyt tätä. Mun mielestä niinku sovit tähän täydellisesti ja kaikkea niinku muuta. Inkaan ja Kimiin mä hermostuin sen takia, kun ne aina välillä itkee sitä, että ne ei ole tarpeeksi hyviä keissejä, niinku yrittäjät sitä ja tätä, niinku, että pitäisi olla että uskotaan niihin yrittäjiin, niin Danilo oli, hän on mieletön yrittäjä. Hän on niin kuin yrittäjyyden arkikuva, käynyt vitsi Piilaaksossa, parikymppinen kauppis-dropoutti. Siinä on niin kuin ihan kaikki, vanha kilpaurheilija. Niin silleen, että vaikka tätä samaa olisi yritetty ennen, niin se ei ole ollut Danilo, joka on yrittänyt sitä ja sen tiimi. Oliko sulla joku henkinen budjetti ennen kuin sä tulit luolaan? Kyllä mä olin itse laittanut siihen, että 100 tonnia on maksu. Joo. Olisit sä, niin kuin, että jos olisi tullut ihan hemmetin hyvä keissi ja me oltaisiin huudatettu sut mukaan, niin mä uskon, että sä olisit lähtenyt isommalla. Kyllä, ehdottomasti. Jos toisitte oikein, Roni, tää on niin sun juttu, me, niin mä olisin ihan sama, let's go. Ja sit itkenyt itteni unet, voi herra, jästäs mihin lähti mukaan. Asiasta kukkaruukkoon, niin oot sä kertonut tässä sun podissa siitä sun palautteesta, minkä sä sait postitse? No, mähän on siis ennenkin saanut postia. Ootko? Että, joo. Vitsi, mä en nyt yli koskaan. No, mä nyt totta kai saanut postia. Joo, varsinkin jos mä oon esiintynyt Ylellä, niin silloin mä yleensä saan siis kirjeitä. Välillä positiivisia, välillä negatiivisia. Mutta nyt mä sain toimistolle, mulle lähetettiin, mun työntekijät lähti sitten kuvaan semmoisen punatulkkukortin. Ja siinä oli joku ottanut aika kuumaa, että siinä oli käytännössä inhottavaa häivy, että tissi ja reisityrkky. Reisityrkyn kyllä myönnän, mutta tissityrkkyä en kyllä ota omakseni. Että oli kyllä sellainen rusetti, että peitti sen vähänkin, mitä olisi ollut näyttää. Ei vitsi, mä oikeasti olin niin pahoillani sun puolesta, samaan kun mä naurattiin niin hirveästi. No totta kai sä oot niin kova muija, että sä oot vaan silleen ihan sama. Mutta siis mä olin siis palaute kirjeen muodossa, kuinka söpöä. Sitten mä aloin lukea sitä. Ei herra jumala, mitä tekstiä. Joo, siinä on ollut joku niinku Marjatta aika vihasena ja siis tämä on tuonut iloa meidän toimistolle tosi paljon. En ole yrittänyt tavata, kun se on semmoisella vanhalla kaunolla kirjoitettu se pitkä viesti, mutta mä niinku arvostan kyllä sitä, että jollain on niin kova palo, että sillä menee vaan niin hermo muhun, että se jaksaa hakea sen punatulkkukortin ja kirjoittaa se, sitten viedä vielä sen postiin ja joutuu vielä maksaakin siitä. Mä en tiedä, miten sä saat vihapostin, mutta mä saan yleensä sähköpostilla, kun mulla ei ole somekanavia. Kyllä mulla tulee somessa kaikki. Joo. Niin. Toi on muuten käteen. No ehkä ne laittaa sulle postiakin sen takia silleen, että Instagram ei vitsi silleen. No pakko lähteä lähikauppaan ostaa punatulkkukorttia. Jep. Että hitto, kun ei voinut slaida DM:ää haukkuu sitä. niin tehty vaikeaksi. Ja Elias kommentoi, kun sä laitat sitten tuonne Leijonan luolan ryhmään, niin Elias kommentoi niin hauskasti silleen, että kamalaa, tsemppiä, mutta samaan aikaan ihan siis käsin kirjoitettu. Ahkera kaveri, sijoittaisin.
Jep, eli ehkä ensi kaudella me näemme punatulkkukortin kirjoittajan. Niin. Ei voi tietää. Kiitos Roni, kun olit mukana. Kiitos. Ihanaa oli tulla juttelemaan ja kiva nähdä, kun sä oot tommonen maailmanmatkaaja nykyään. Niin ihan Suomessa sut ilmielävänä. Yksi päivä Suomessa pitää naisen virkeänä. No just näin. Heti kun alkaa aurinko paistaa, niin suakin näkee.